Estragon. Gogo. Sajettu. Muistatko sen ryövärijutun, Gogo? Kerronko sen sinulle? Se sai ajan kulumaan. Siinä oli kaksi rosvoa, jotka ristiinnaulittiin. Se saa ajan kulumaan. Siinä oli kaksi rosvoa, jotka ristiinnaulittiin yhtä aikaa kuin vapahtaja. Kerrotaan. Kui mikä? Vapahtaja. Kaksi varasta. Kerrotaan, että toinen pelastui ja toinen tuomittiin kadotukseen. Pelastui mistä? Helvetistä. Mä lähden pois. Hetki, no, hui. Niin. Now, just a second, Hocke. Will you move the line? Minä lähden pois. To cut into the D's, mistä johtuu, että. So your Q will be, mistä johtuu, että. And Kalle, here's going to interrupt you. Now, like this. Mistä johtuu, että minä lähden pois. Toivottavasti en ikävyttäisi. Now, this little sequence is, will give you a very good idea of their relationship, you know. During these lulls or dull periods, their thoughts or words hardly ever meet. Only very specific things or words or people make them register the same way. Now, this play is full of these small incidents, you know. I think it's going to be easy to make the sequences. The difficulty will be to find the line and to combine them, to make the play, put it across the run. Now, let's go back to this. Pelastui mistä? Pelastui mistä? Helvetistä. Ja kuitenkin, mitä johtuu, että... Minä lähden pois. Toivottavasti en ikävyttä sinua. En minä kuuntele. Mistä johtuu, että neljästä evankelistasta vain yksi kertoo asiat tällä lailla? Vapahtaja. Kaksi varasta. Yksi neljästä. Niistä kolmesta muusta kaksi ei puhu siitä mitään ja kolmas sanoo, että molemmat haukkuivat hänet kerta kaikkiaan mataaksi. Kenet? Mitä tarkoitat? Minä en ymmärrä mitään. No en minäkään. Oh, don't worry about it. You're gonna have a six-page monologue later on and you won't understand one word of it. Now, in the second act, Didi stands over here, Gogo about here. For so unlucky fall and stumble over here. Let's do the slapping business. Käski se pitää turpassa kiinni. No et! Anna sille päin. Pidätkö vihdoinkin aamasi kiinni senkin mäkän? Sä jää. Right, now, so, you're crawling towards a tree and you fall down with your hand up like this and you two are asleep. Right, and long pause, you know, take it easy. Mm-hmm. Now let's do it over again. Right. All
Armoa, armoa. Tää! Mitä etänä? Nukuitko sinä? Kyllä kai. Se on yhä tuu kirottu passoo. Tästä se pitää turpassa kiinni, anna sille päin. No etkö jo lopeta? Pidä käviinoin naamasi kiinni, senkin mäkään. Now you fall against a tree. Minkälainen puutele toi? That's your tree. No näin me ollaan sitä mietitty. Joo, tässä on näitä puita. Tässä on kokeiltu sillä tavalla näitä puita ensin, että ne olisi harsomateriaalia. Mutta siinä tuntuu vielä, ettei se tähän levyyn nähnyt, mutta josta tulee tausta. Tuo harsomateriaali ei sovi. Seuraava muoto on tämä, jossa on tämä puun oksat mukana. Siitä joutaa nämä oksat vielä pois. Ymmärrättekö? Tullaan tähän muotoon, jossa tämä puu on ilman oksia. Tämä kuva ehkä ei anna vieläkään tarpeeksi käsitystä sen abstraktisuudesta, joka pelkistetyimmillään se on tämä. Eikö tämä nyt tunnu oikealta ratkaisulta? Mutta käsikirjoituksessa sanotaan, että se on itkuraita. Oh, forget about the script. But the script says you've got to wear bowlers. I think it's a brilliant idea. Niin kuin se puhuukin. Can't you see yourself as a tramp with a bowler? Yläraatio, siirrä isän kuva vasemmalle. Kuoppa kakkonen. Hyvä. Vasen tornin terävänä. 6, 2, 4, 5, 6, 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 6
Varovasti. Sitten 7, 8, 13. Sinä kuin pulkku ylipulkkoina voit määnin uusissa julkisissa rakennuksissa persoonallisesta jumalasta kvaa kvaa kvaa. Jolla on valkoinen parta kvaa kvaa kvaa. Ajan ja äärettömyyden ulkopuolella, joka jumalaisen atampiansa, afansiansa, atampiansa korkeuksista rakastaa meitä joitakin poikkeuksia lukuun ottamatta, ei tiedetä miksi, mutta kyllä se tulee ja kärsii jumalaisen Mirandan tavoin. Ja joka epäilee sitä, tekevät lopun hirsi valkeasta, eli rakentavat helvetin alastumille, jotka ovat toisinaan vielä niin sinisiä, niin rauhallisia, rauhallisuuteen palakseen välittävä, ei siltä ole se vähemmän tervetullut, mutta älkää me kiirettykö tapahtumien edelle, olettaen toisaalta, että keskennellä tutkimusten johdosta, älkää me rientäkö tapahtumien edelle, keskennellä sitten tutkimusten, mutta silti antropopometrisenä kakkottimien välityksellä ollaan ilman muuta erehtymisen mahdollista kuin se, joka liittyy seuraavaan, joka on todettu, mä nyt olen jostain ilmettä, että ottaen huomioon fattomia pelssäni keskellä työn! Now, this is where we start doing the Lucky's monologue lights for. Joo, meiltähän puuttuu taustakuva vielä tuolta. Well, let's do the background right away. Joo. All right, Arne, call for dress rehearsal. No niin, pojat. Alusta loppuun sitten.
just someone puts words and ideas on paper and makes a play out of them. This play was written by an Irishman, Samuel Beckett, in French, and we produced it in Finnish. The name of the play is Waiting for Godot. Let's watch the first dress rehearsal for a bit. We've just started. Ajettu. Muistatko sen ryövärin jutun, Gogo? En. Kerronko sen sinulle? Ei. Se saisi ajan kulumaan. Siinä oli kaksi rosvoa, jotka ristiinnaulittiin yhtä aikaa kuin vapahtajaa. Kerrotaan... Noin mikä? Vapahtajaa. Kaksi varasta. Kerrotaan, että toinen pelastui ja toinen joutui kadotukseen. Pelastumista? Helvetistä. Ja kuitenkin mistä johtuu... Mä menen pois. Toivottavasti en häiritse sinua. En mä kuuntele. Mistä johtuu, että neljästä evankelistasta vain yksi kertoo asiat tällä lailla? Kaikki neljähän olivat kuitenkin siellä. Kuules, Gogo. Voisit sentään joskus sanoa jotakin. Mä kuuntelen. Yksi neljästä. Niistä kolmesta muusta kaksi ei puhu sitä mitään. Ja kolmas sanoi, että molemmat haukkuvat hänet kerta kaikkiaan matalaksi. Haukkuvat kenet? Mitä tarkoitat? Mä en ymmärrä mitään. Haukkuvat kenet? Vapahtajan. Ah, mitä vain? Koska hän ei lähtenyt pelastaa heitä. Helvetistä. Ei, kun kuolemasta. No entä sitten? Sitten ne joutuivat kadotukseen molemmat. Mitä siitä sitten? Mutta toinen sanoi, että toinen heistä pelastui. No mitä siitä sitten? Ne ei ole samaa mieltä siinä koko juttu. Ne oli siinä kaikki neljä. Mutta vain yksi kertoo pelastuneesta ryöväristä. Miksi sieltä pitäisi uskoa sen paremmin kuin muuta? Kuka se uskoo? No kaikki. Vain tämä kertomus tunnetaan. Ihmiset on suuria pasmoja. This film is about theater. But it's also about our theater. Suomen Kansallisteatteri. The Finnish National Theatre in Helsinki, Finland. Finns love the theater. There are a dozen of them in Helsinki alone. Our theatre, though a private company, is partly subsidized, but paid admissions cover about 70% of our budget. We have, by the way, the oldest Molière tradition outside France. But our audiences seem to enjoy this too. Nythän ei ainakaan enää voi ajatella. The theatre is of two eras. The old building houses the large stage, and the new theatre, the small stage and the theatre school. 46 actors and a staff of 120 under the overall direction of poet playwright Arvi Kivimo prepare 16 plays in a 9-month season. We try to include every year a Shakespeare, a Chekhov, Schiller, Strindberg, Molière of course, and another French classic. The last seasons we have also done Euripides, Tennessee Williams, Arthur Miller, and Beckett's Waiting for Godot.
arvoa. Tää! Mitä hätänä? Joo, jyhät tuokin tuttu. Äsken se pitää turpansa kiinni, anna sille päin. No etkö jo lopeta. Pidätkö minun? Kiitos, viinistäkin mulla kättäjä. Vähän vaan tarvitteli. Kun ei olisi pitänyt. No sinähän sitä tahdoit. Ai joo. Mitäs me nyt tehdään? Kuka voisi ryömiä sen luokse? Älä jätä minua. Jos mä huutaisin sitä. Niin, tee se. Hei, Pasa! He'll start to move towards Poso, fade down to 7 on the 52. And bring up the right floor spot. Those spots in the background don't work at all. Let's get back to the original slide. Now that's right. Fade out. Easy.